Luetaanpa vähän nettiä. Täälläkin hoitaan usein sanaa vuketus. Tätä tarkalleen ottaen tarkoittaa. Taas onko englannin sana keksitty sekoittamaan suomen kieltä? Oudointa tuossa on, että englannin kielessä ei ole K-kirjaimella alkuisia sanoja, mutta tuossa lyhenteessä on. Woke. Valta on kumottava edistyksellisesti. Kewy alkaa koolla. Kewy. Okei. Kannattaa kun... Joo, varmasti. Woke. It's so woke. Joo, sitäkö se onkin. Jos kännyn päässä se kohdalla häikönttiin. Tasa-arvo on persun mielestä saatanallista pahoutta, jota pitää vastustaa raivoisasta viimeiseen asti kaikin keinoin. Eiväthän muut voi olla tasa-arvoisia persumiehen kanssa, joka on luomakunnan kruunu ja ylin kaikesta. Siitä samaa rikkinäistä levyäsi viherkommariin jaksaa toistaa. Mäpä kerron sulle kaikenlainen p***valut paijaus sylissä lapsille tuokioita, jos aikuinen mies on pukeutunut. Ilmasto open borders, tässä muutamia esimerkkejä Suomeen. Woke on suomeksi sananmukaisesti herännyt, hereillä tai hereillä oleva. Oletko nyt herännyt, eli woke? Hirviä pois, ei minä tommoseksi loppu. No. Ai hirviän pitkiä postauksia. Persut keksii sanoja, mitä ei ymmärrä. Kyllä. Siis persut. Viisaapen huippu taas. Juurikin noin niiden päässä on. Ei kannata kuunnella junttipoikia, sivistyneet ihmiset ovat aina valveutuneita, eli wokeen. Poiteita kielitaidottomia, sille on useampikin suomenkielinen nimi. Woke tarkoittaa suomeksi herännyt, tietoinen, valveutunut. Ne kuvaavat vähän fiksummin. Persut käyttävät sanoja, joita me ymmärrä. Aina yhtä huvittavaa. Mitä sitten ovat somaakit? Totta tosiaan. Onkohan muita? Täytyy olla. Onko kangaro eli kengurukoola? On se. Entä kobra? Kyllä kaiketi. Täytyy olla muitakin. Kaskunen en ole koskaan kiinnittänyt huomiota tuon englannin kielen koottomuuteen. Erisnimiä tietenkin on. Kate, kent, ken, kaila. Hyvä. Awake. Johan tämän apinakin näkee, että kirjoittelet mies itsesi kanssa keskustelua vaikka... Mitä? Johan tämän apinakin näkee, että kirjoittelet mies itsesi kanssa keskustelua varten näitä äkkimakeita aloituksia. Okei. Ei ihan arvon toveri, aloitus on äkkimakia ihan syystä, suorastaan koppemäisen kumottavaa. En nytkö lusko Hunter edes kännistää läpännästään. Tyttöjen tyttöpoikamies luuli ja vihaajalta näytät sinä sivusta. Tää on mun työtä. Sillähän on ikävä palstaa. Missä se hiiri on? Älä muuta viraton. Alfa joko on tai ei. Ei se sano mulla muuksi muuta. Naulan kantaa. Harmi, että joudut yksin raataa. Kaikkonen hoitaa lastaan ja treffaa kavereita. Puhuu himeliä ja sä radat. Ihanaa. Aion nukkua läpi elää.
Guillotini olisi bueno. Mikähän näillä netin luusereilla on naisia vastaan? Ei voi ymmärtää. Kuben tapauksessa epäterve naisten idolisoiminen, joka muuntuu epäterveeksi fantasioinniksi, joka taas muuntuu rikolliseksi toiminnaksi. Pois luo. Sitä mäkin vaan toivon. Aivan kauhea ikävä. Haluun vaan nuukkuu pois taivaan kotiin. Siellä on pienen ihmisen hyvä olla. Ilman nahdistusta pelkoa. Homo. Saat keksin. Mitä sinä yrität mokeltaa? Tällä kertaa tähän ilmeisesti palstakuppia parodioivaan aloitukseen. Alright. Se oli erittäin hyvä. Very good. Very good. Tykkään sinusta, V-nainen. No, kuka olet? Täällä toinen A-mies. V-naiselle. Röökimuija jätti jo hyvästi tänne. Ui. No niin, kahvittu paikka. Versisti. Tuu. No niin, onpa kyllä magi. Mitä sekoilu? Tää on niin sekaavaa. Mitä kun nää pöttää? Ei tosta niinkö otas. Mä en ymmärrä mitä nää puhuu.